tosiaan, jäätiin sinne kohtaamisen kalteville pinnoille tuon ARPA-projektin jäljiltä, ja tämä lyhytohjaus tai puheeksottaminen, tunnistaminen, lyhytohjaus, niin on, niin kuin Tapio sanoikin, niin aika uutta vielä. Me ei Suomessa ole tällaista mallia toistaiseksi vielä aikaisemmin rakennettu, ja tätäkin nyt sitten testattu yhdessä Tapion ja sitten tämän meidän hankkeen kanssa eri palveluissa haluttu ottaa sote-ammattilaiset heti mukaan tähän yhteiseen työskentelyyn siksikin, että syntyisi jotain sellaista, jolla sitten oikeasti olisi käyttöä. Ja tosiaankin, niin kuin Tapio sanoi, niin meillä ei siihen riskipelaamisen tunnistamiseen ihan sellaista lyhyt seulaa toistaiseksi vielä ole, mikä olisi validoitu mittari. Et kun katsoo noita kansainvälisiäkin tutkimuksia, niin siellä kun puhutaan riskipelaamisesta, niin usein seulontavälineenä sitten kuitenkin käytetään näitä, jotka mittaa ehkä sitä mahdollista ongelmaa jo enemmänkin, ja siksi meillä on tässä tuo nyt tämä 2K:ta mukana, vaikka se ei nyt siis sellainen mittari ole kuin audit. Mutta kun puhutaan tuosta rahapeliongelmasta, niin mä sanon jonkun asian tähän taustaksi, sitten hiukan siitä työotteesta, tulee varmaan hiukan toistoa tuolta aamupäivältä. Yritän nostaa sellaisia esimerkkejä ja ajatuksia, mitä meidän piloteissa on syntynyt. On tehty eri ammattilaisten kanssa. Itse olen sosiaalityöntekijä, ja tietysti sillä on ollut luontevaa työskennellä sosiaalityöntekijöiden kanssa tai sosiaalipalveluissa, ei pelkästään sosiaalityöntekijöiden kanssa, mutta tokikin sitten terveydenhuollon ammattilaisten kanssa on myös testailtu näitä mittareita ja mietitty. Ja sitten myös tietysti mielenterveys- ja päihdepalveluissa, niin kuin tuo Tapio sanoi, niin siellä missä on mielenterveyden ja päihteisiin liittyviä ongelmia, niin silloin olisi aina hyvä poissulkea tämä muu toiminnallinen riippuvuus, joka voikin olla sitten se varsinainen ongelma. Tuosta työotteesta jotakin, sitten noita mittareita, mitä me ollaan testattu ja mitä tässä nyt sitten. Tapio, laittaisitko sä tuosta jakoon noita materiaaleja? Siinä on nyt se uusin kortti. Kaikkia voi laittaa oikeastaan. Nuo on nyt vähän niin kuin näytille, ne voi laittaa sitten myöhemmin kiertämään. Mutta se uusi, missä sitten nämä 2K:kin on sillä lailla tuore, että Tapion ARPA-projektin työväline, että se ei ihan tuohon korttiin vielä ihan sellaisenaan ehtinyt, mutta seuraavassa versiossa jo. Jotain sanon niistä mittareista ja sitten tuosta meidän oma apuoppaasta ja sen käytöstä. Tämä oma apuopas piti olla tässä teillä jo uunituoreena käsissä, mutta se on kanadalainen alkuperältään ja meillä on vielä sen sopimuksen kanssa, ei olla vielä saatu sitä painosta. Ja mä mietinkin, että jos haluaisitte jättää sähköpostiosoitteita, niin mä voisin sen PDF:n, kun me saadaan sen, niin laittaa teille vaikka uunituoreena heti ensimmäisenä sitten sähköpostiin. Mutta sanon siitä jotakin, mitä se sisältää ja mitä se ikään kuin se mini-interventio-osio siinä on. Ja sitten ihan muutaman ajatuksen teille tiedoksi vaan tuosta hoidosta ja mitä hoitoon tällä hetkellä kuuluu. No Tapio tuossa jo sanoikin tietysti, että aina tähän pakko vastata tähän miksi-kysymykseen, vaikkakin se on tässä jo päivän aikana monta kertaa vastattu, niin kun Tapio sanoi tuossa, että huonosti hakeudutaan hoitoon, niin palvelujärjestelmän näkökulmasta se tarkoittaa useimmiten sitä, että palvelut ei ole kovin helposti saavutettavissa, että ihmiset ei vaan kerta kaikkiaan löydä apua. Voisin oikeastaan teitäkin haastaa, me tehtiin meidän tiedottajan kanssa sellaista jumppaa, että katsottiin maakuntakeskusten nettisivuja, ja pyrittiin sieltä löytämään rahapelaamiseen liittyvää tukea ja apua. Ja no, meidän tiedottaja tuskastui niin kuin hetkessä ja sanoi, että tässä pitää olla palvelujärjestelmä asiantuntija, että täältä löytää minkäänlaisia palveluja. Että pitää tavallaan aika paljon tietää, että esimerkiksi tietää, että on perusturva ja perusturvan alla mielenterveys- ja päihdepalvelut ja mielenterveys- ja päihdepalvelujen alla päihdepalvelut ja siellä ehkä sitten puhutaan päihde- ja muista riippuvuuksista, niin sitten pitää tietää, että tämä rahapeliongelma menee sinne muihin riippuvuuksiin. Ja se voi olla jo aika vaikea ihmiselle, joka ei ehkä ole sote-palveluiden kanssa missään tekemisissä muuten, kun hän lähtee ehkä hätääntyneenäkin hakemaan apua. Että se on ehkä yksi semmoinen asia, että mitä voi sitten omalta paikkakunnaltakin katsoa, että löytyykö teiltä
sieltä vaikka netistä niin minkäänlaista osviittaa, missä tätä ongelmaa hoidetaan. Useimmiten päihdepalveluissa Suomessa. Voisin sanoa näppituntumalla, että 90% niin on mielenterveys- ja päihdepalvelun alle ja päihdepalveluissa. Itse minä olen kovin innostunut. Me tehtiin sosiaalityöntekijän haastatteluja tämän ongelman kohtaamisesta ja niin kuin tästä leiman ja stigman niin kuin ikään kuin palveluihin hakeutumisen esteenä, että rahapeliongelma. Yksi sosiaalityöntekijä sanoi hyvin, että tavallaan se on niin kuin kaikkialla ja normaalia, mutta sitten kun se alkaa muuttua ongelmaksi, niin se onkin epänormaalia ja ihmisen ikään kuin sisään pakenevaa. Et sitten siitä ei olekaan enää niin kuin sopiva puhua. Et joka markettimatkalla ja kaikkialla on rahapelit, mutta sitten kun se on ongelma, niin se kätkeytyy sen ihmisen sisään ja siitä ei mielellään puhuta. Et se leimaa ja sillä on suuri leima potentiaali ihan tutkimustenkin mukaan. Ja sitten tietysti se, kun tällainen stigma muuttuu ihmisen sisäiseksi käsitykseksi itsestä, niin se alkaa itsessään tuottaa sitten haasteita siihen puheeksi ottamiseen. No, toinen puoli tässä kolikossa on se, että rahapeliongelmasta myös toivotaan, niin kuin alkoholi- ja huumeriippuvuuksistakin, toivotaan myös omaehtoisesti. Että ihmisen elämään tulee joku asia, joka alkaakin kuljettaa pois siitä riippuvuudesta, niin myös tässäkin. Ja siksi tietysti meillä pitäisi olla erilaisia itseapuvälineitä paljon tarjolla eri puolilla. Mä sanoisin myös, että se www.peluuri.fi on sellainen, että jos teillä on valtaa ja mieli, niin yrittäkää saada jonnekin järkevään kohtaan omien palvelujen sivuille se linkki, koska sieltä löytyy sekä työntekijälle että sitten pelaajalle apua. No, niin kuin pelaajan näkökulmasta pahimmillaan rahapeliongelma vie kaiken ja siis osalta myös hengen. Et kun Tapio sanoi tuossa, että kriisivastaanotossa ei varmaan aloiteta tästä rahapelaamisesta, niin se, että siellä voi olla myös niitä, jotka on itsemurha niin kuin riskissä tai yrittänyt itsemurhaa, jolla siihen kietoutuu rahapeliongelma. Että siinä mielessä tavallaan se, että me pyritään auttamaan ennen kuin ne haitat on äärimmäisiä. Et siinä kohti useimmiten tullaan palveluihin, kun haitat on äärimmäisiä. Ja nyt me yritetään kammeta sitä, että pystyttäisiin vähän aikaisemmin ja pystyttäisiin ikään kuin, vaikka ihmiset eivät olisi halukkaita puhumaan, niin pystyttäisiin sillä puheeksi ottamisella luomaan sitä kulttuuria, että tästä on ihan ok puhua. Ja että mä ainakin pystyn tästä puhumaan ihan rennosti. No sitten tuossa on tuo naisten rahapelaaminen alkaa myöhemmin ja kehittyy nopeasti. Toisaalta niin kuin se, että kun kohdataan naisia. Esimerkiksi eläkkeelle jääminen voi olla sellainen taitekohta, jossa tai puolison kuolema voi olla ehkä tyypillinen sellainen kohta, jossa se ongelma voi lähteäkin kehittymään hyvin nopeassa tahdissa. No, tämä tunnistaminen on haastavaa. Tapio jo tuossa sanoikin siitä, mutta kun se meillä ei ole koulutuksessa tällä hetkellä näihin toiminnallisiin riippuvuuksiin riittävästi koulutusta. Tuossa on Sarin ja heidän tekemä tutkimus jäsenkyselystä. Et aika iso prosentti kuitenkin koki, että se koulutus ei riitä tämän ongelman kanssa painimiseen. Sen takia me ollaan nyt sitten, siis suunnitteilla on, että tästä syntyy semmoinen minikoulutus tästä meidän puheeksi ottamisen tunnistamisen lyhytohjauksen mallista, jota me voitaisiin aika helpostikin jakaa sitten ammattilaisille, josta saisi sellaisen peruspaketin ja tiedon. Ja kun tätä aletaan tekemään, niin mun ajatus on, että siinä olisi mukana myös sitten sieltä kentältä ammattilaisia, että sitten se vastaisi sellaista tarvetta. Mielellään sellaisiakin, jotka jotakin vähän tietää, ja sellaisia, jotka ei tiedä tästä mitään, että tiedetään, mitä siinä pitäisi sanoa. Okei, mutta näistä työotteista, no tuolla tuli jo motivoiva haastattelu, sitten nuo raamitin periaatteet puheeksi ottamiseen, ja tähän lyhyt seulana me on käytetty tätä PPGS, ja sitten jos PPGS-pisteet on yksi tai enemmän, niin sitten voi tarkastella sitä tuolla PGSI:llä. Ja mä näytän tästä nuo mittarit, ja sitten vähän tuosta rahapeliongelman itse, tai tuosta omaa apuoppaasta.
No, motivoiva haastattelu. Kuinka moni teistä on käynyt jonkun motivoiva haastattelun koulutuksen? Se on kyllä ihan hirveän hyvä koulutus, että jos joku on, että ei ole käynyt, mutta niin kannattaa käydä. Mutta tokikin työvälineenä sellainen, että sen kanssa ei koskaan tule valmiiksi. Itse tuun tuolta nuorten päihdetyöstä aikanaan, oma asiakaspinta on siellä. Toki siitä on jo aikaa ja mun mielestä se oli sellainen, mitä siellä koko ajan sai jumpata. Et se esimerkki tuossa aamupäivässä siitä tanssista niin oli mun mielestä oikein osuva. Mutta tämä työote on teille suurimmalle osalle tuttu ja on se lähtökohta, missä sitten sitä ongelmaa voi lähteä peilaamaan yhdessä asiakkaan kanssa. Ja se ristiriidan synnyttäminen asiakkaan sisälle eikä työntekijän ja asiakkaan välille, niin usein tässä voi toimia se läheisten peili. Ja läheiset on usein se, jonka kautta myös tullaan silloin, kun ongelmia on. Mutta kun asiakas itse kokee, ettei ongelmia, niin se pohtiminen, että no miten muut sun läheiset tämän näkee, että näkeekö ne ongelmana, niin voi olla yksi sellainen, josta sitä voi lähteä tarkastelemaan. Ehkä itselleni tuossa motivoivassa haastattelussa haasteellisinta on tavallaan se, että tietyllä tavallahan siinä niin kuin työntekijä pidättelee saadakseen asiakkaan siihen mukaan, että ei ikään kuin rynni toisen päälle, vaan odottaa, että asiakas tulee siihen. Ja se voi joskus vaatia aikaa. Mä en ole varma enää, mä en tiedä saako tämmöistä kameralle sanoa, mutta mä en ole enää varma, että kuinka sitoutunut mä oon tähän näihin tasoihin, mutta kenties niin kuin sellaisena ajatuksena, että tasot voi olla päällekkäin itsellänikin hyvin nopeassa tahdissa, jos kuinka motivoitunut on vaikka suklaata olemaan syömättä ja sitten romahtelee ja niin edelleen, mutta et ehkä niin kuin tähän pidättämiseen, että se tietoisuus siitä, että mä en voi mennä niin kuin asiakkaan edelle, vaan jotenkin mun pitää niin kuin saada se asiakas tulemaan siihen, pohtimaan sitä omaa tilannetta, niin silloin tietysti se tilanne, kun asiakas ei, mä puhun asiakkaasta, Sari puhuu potilaasta, niin siksi meillä on täällä luontevasti nämä käytössä sekaisin, mutta et tavallaan antaa sille aikaa sille, missä kohti asiakas on. Ja meidän niissä sosiaalityön haastatteluissa niin hyvin jotenkin kiteytti päihde- ja mielenterveystyössä oleva sosiaalityöntekijä, että meillähän tämä on helppoa, kun asiakas tulee jo sen ongelman kanssa. Et se on sitten niissä muissa palveluissa haastavampaa. Ja musta se oli ihan kohtelias niin kuin tämmöinen huomio, että sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa, jonne tullaan masennuksen, unettomuuden, rahavaikeuksien, terveystarkastukseen ja niin edelleen, niin on ihan toinen kohta lähteä jotakin ongelmaa työstämään, koska ihminen ei ole valmistautunut ehkä muuta kuin verenpainemittaukseen tai hoitamaan vaikka sen rästivuokran. Tai et kun mä nyt tästä vaan selviän, niin mä en ole muuta valmis tekemään. Et se on ihan toisenlainen tanssi ja toisenlainen kuvio. Että ehkä siinä se ajatus, niin kuin lempeys itselle, että en voi mennä asiakkaan ohi. Että joskus joku on sanonut jossain koulutuksessa, että no eikö tämä vaan niin kuin, että paukutetaan sille asiakkaalle ja sitten se on niin kuin sillä selvä, mutta ihan sillä tavalla se ei synny. Tuo yhteistyö, mä sanoisin, että riippuvuuksissa useimmiten ja näissä niin kuin, ongelmissa, päihdeongelmissa ja mielenterveys- ja toiminnallisissa riippuvuuksissa, niin tuo myötätunto ja hyväksyntä ja ehkä semmoinen arvostus, niin sitä ei varmaan voi koskaan olla liikaa. Ajatellen sitä, että jos ihminen on esimerkiksi jo sisäistänyt kuvan itsestänsä sellaisen, miten yhteisö ehkä heijastelee tänä päivänä ja aikaisemminkin mielenterveys- ja päihdeongelmia, niin se voi olla jopa niin kuin ylikorostunutta. Että jossain muussa asiassa voidaan mennä ehkä suoraviivaisemmin kuin sitten näihin kysymyksiin liittyen. Mutta minusta aamupäivällä oli hyviä tästä aiheesta hyviä esityksiä, niin en nyt mene sillä tavalla tähän syvemmälle, mutta että ne ovat vaan tässä rahapelaamisessakin sitten ne keskeiset ulottuvuudet, motivoiva haastattelu ja sitten tämä raamit siinä. Ja niillä nyt on näyttöä tietysti toimivina keinona. Ehkä rahapelaamisessa, ja mä ajattelen, että palveluissa ihan liian vähän me arvostetaan sitä psykoedukaatioa, sitä, että me annettaisiin asiakkaalle riittävästi
Ihan vaan ihan semmoista neutraalia tietoa, mitä tuossa Arvankin työvälineessä. Siinähän annetaan asiakkaalle mahdollisuus tarkastella omaa toimintaansa suhteessa muihin suomalaisiin, niin että kerrottaisiin sen tyyppisiä asioita, että rahapelaamisesta voi, että osalle ihmisistä tästä tulee ongelma ja tähän on erilaisia hoitoja tai erilaista apua ja erilaisia asioita voi tehdä tai Veikkauksen sivuilla voi sulkea tilejä tai ihan sellaista niin kuin tiedollista ohjausta, mikä on ihan sellaista neutraalia. Siinä tietysti pitää sitten itse jo aika paljon tietää. Ja jonkun verran sosiaalityöntekijöiden kanssa on puhuttu sitä, niin kun puhun tuossa myöhemmin vähän siitä, että sitten kun ei on riski tai se on jo sellainen ongelma, että tarvitaan lisää apua, niin jos ei esimerkiksi itse luota alueensa vaikka päihdepalveluihin, että työntekijällä itsellä on huonoja kokemuksia, että siellä vähän ei niin hyvin, tai yhden asiakkaan kanssa on tullut hankaluuksia, niin miten sä sitten ikään kuin markkinoit sitä palvelua? Et miten sä niin kuin motivoit toista sellaiseen palveluun, josta sulla itselläkin on vähän kireä olo, että ei ehkä tuu. Mutta että tietysti tämä ei ole se tavallisin tarina, vaan tavallisin on se, että ei oikein tiedä, että mitä siellä tehdään. Et siellä ehkä joku tekee jotakin, mutta mitä se mahdollisesti sitten on. No tässäkin on tuo myötätunto ja sitten tuo itsemääräämisvastuu. Mä sanoisin ehkä, että sen niin kuin itsemääräämisoikeudenkin kunnioittamista. Että asiakas on niin kuin siinä mukana. Se on ehkä helpoin tapa asettaa itsensä vastakkain asiakkaan kanssa, että asettuu niin kuin tietämään toisen puolesta ja asettuu sanelemaan, että sun pitää nyt jotenkin näin tehdä. Eikä malta odottaa, että siinä syntyy jotakin siinä vuorovaikutuksessa. Ja sitten tietysti tuo, että minkälaisia tavoitteita asetetaan. No, jos mennään tuohon tunnistamiseen sitten ongelmaan, jos ajatellaan, että tuossa sanoisin, että tuo Arvan kaksi kysymystä, kolme ulottuvuutta, niin on kertakaikkisen loistava nuorten miesten palveluissa. Että jos joku on opiskelija terveydenhuollosta tai ammattioppilaitoksista, niin koska siellä on paljon niitä, jotka pelaavat niin kuin runsaasti tämä nuorten miesten joukko, ja siellä se toimii hyvin. Mutta sitten jos lähdetään miettimään sitä, että tulee jo se tunne, että pelataan paljon rahaa, ehkä tullut joku yksittäinen haittakin, niin minkälaisia ulottuvuuksia siinä sitten sen ongelman ikään kuin pohtimisessa on? Niin tämä PPGS on nyt tämmöinen lyhyt seula, joka on sillain erokas kuin myös työntekijälle, että Jos tähän asti ei asiakkaan kanssa kovin usein pääse niin pohtimaan sitä ongelmaa, niin voi olla, että ei sitten muista, että mitkä ne kysymykset niin kuin onkaan. Ja niin kuin Tapio sanoi, että jos kysytään, että onko sulla rahapeliongelma, niin siihen on jotenkin... Se on sitten ihan tuurissaan, että miten ihminen hahmottaa, että mikä se ongelma on. Tiedätte juomisen puolelta, että jollekin se ongelma on sitten, kun on menetetty työt ja ollaan... Niin kuin että se on hyvin laaja käsite. Mutta sitten kun on niitä mittarit tarjoaa niitä ulottuvuuksia, mistä sitä voi tarkastella. Me testattiin tätä PPGS ja me silloin tuo 2K oli sellaisessa kehitysvaiheessa, että me ei sitä otettu mukaan, mutta tuon Helsingin läntisen päihde- ja psykpolin kanssa useampi kuukausi niin, että he kysyivät. Käytännössä ohjeistus oli, että kaikille asiakkaille tehtiin PPGS ja sitten jos tästä tuli yksi kyllä vastaus, niin sitten PGSI ja se tuntui toimivan siellä. Ja saatiin sen tyyppisiä tuloksia, kun arveltiinkin, että siellä ne meidän väestökyselyyn suhteutettuna, vaikka me sitten suhteutettiin toi mittarikin siihen soksiin, mikä siinä väestökyselyssä on, niin siellä kohdattiin enemmän niitä, jolla rahapelaaminen on ongelma kuin väestössä keskimäärin. Ihan siihen liittyen, että se liittyy näihin mielenterveys- ja päihdekysymyksiin. Mutta siis ykkönen, onko vähentäminen aiheuttanut levottomuutta, ahdistusta, ärtyneisyyttä viimeisen vuoden aikana tai rajattu vuoteen? Onko yrittänyt salata? Tapio tuossa viittasi Laipettiin, jossa on kaksi kysymystä, ja siinä puhutaan, oletko valehdellut, ja me ei nyt sitten, se on niin arvottava kysymys, että tämä salaaminen on ehkä hiukan neutraalimpi. Ja sitten, että onko aiheutunut sellaisia taloudellisia ongelmia, että on joutunut lainaamaan tai hakemaan sosiaalitoimesta. Nämä on usein sit
ihmisen hirveän helppo itse miettiä, jos ei välttämättä työntekijälle myöntää, niin itse kuitenkin miettiä, että lainasinko juuri joltakin vai onko jättänyt kertomatta. Sitten kun rahapelaamista tulee ongelma, niin useampi puoliso on sanonut, että on ollut varmaa, että puoliso pettää, että tunnistaa sen jonkun salaisuuden muurin ja sit mistä ei puhuta. Ja sitten onkin selvinnyt, että puoliso on pelikoneella marketissa pelaamassa eikä sitten niin vieraissa, mutta että se salaamisen tarve tulee jossain kohti. Ja sitten näitä psyykkisiä oireita. Mä jaoin teille sinne sen BGSI-mittarin, mutta tämä on sitten pidempi. Eli tuosta BGSI:stä, jos tulee yksi kyllä vastaus, niin sitten voi ajatella, että no, katsotaanko vähän tarkemmin vielä, että mistä tässä on kysymys. Me tehtiin joitakin vuosia sitten aikuissosiaalityön päivillä sellainen draamademo, jossa meistä jokainen, joka jotakin siellä esitti, niin ikään kuin esitti sen draamana, ja mulla oli asiakkaana nuori mies siinä, oli sovittu, että hän on vähän niin kuin ADHD-levoton siinä, ja hän oli todella hyvä siinä roolissa, ja sitten mun tehtävä oli haastatella häntä tällä, ikään kuin hänen kanssaan käydä tätä keskustelua siinä yleisön edessä, ja heti tuo ensimmäinen kysymys, niin mulla rupesi hiki valuu selästä, kun tuo on aika niin kuin, että kuinka usein olet pelannut rahapelejä suuremmilla summilla, kun sinulla oikeastaan olisi varaa hävitä, niin tämä on vähän kryptinen, että nuori mies oli siinä, että niin kuin mitä? Että näitä saattaa joutua vähän miettimään useammankin kerran, mutta nimenomaan tullaan tähän, että miten suhteessa omiin rahoihin niin sitten pelataan niitä. Tai käytetäänkö sellaisia rahoja kuin vuokrarahoja, ruokarahoja? On joitakin nuoria miehiä, jotka saattaa käyttää lähes kaikki rahansa ja on loppukuun sitten PA, niin se on yksi ulottuvuus tässä. Ja niin edelleen, että tästä löytyy nämä ulottuvuudet, josta sitä ongelmaa voi lähteä peilaamaan. Ja sitten, toki tämä löytyy myös netistä ja tämä on semmoinen itsearviointitesti, että siinä kohti, jos on täysin niin kuin se, että se nuori tai asiakas tai potilas ei halua käsitellä tätä, niin tämä on ihan hyvä tämän mukaan, että hei, katso tätä kotona. Meillä on myös niitä materiaaleja, mitä voi antaa. Se on ihan hyvä tapa. Tiedän hyvin paljon niitä prosesseja, jotka lähtee niin, että siinä asiakas sanoo ensin, että mä en halua täällä puhua tästä ollenkaan. Ja kun työntekijä on pitänyt myötätunnon ja kunnioituksen ja sanonut, että hei, soita mulle, jos tämä mietityttää. Just yksi sosionomi sanoi, että hän sanoi nuorelle miehelle, että soita jos. Niin sitten ei mennyt montaa viikkoa, kun nuori mies soitti ja sanoi, että voisitko auttaa mua sulkemaan näitä pelitilejä. Että kun hän oli sitä asiaa pohtinut ja todennut, että hän voi itse sitä peilata, niin palasikin sitten siihen asiaan. Ja siitä käynnistyi ihan hyvä prosessi. Lainaaminen. Se tunne, että on ongelma, että on jo itsekin miettinyt terveysongelmia, arvosteltu. Läheiset on rahapeliongelmissa hyvin merkittävässä roolissa usein. Yksi vertaisryhmässä ollut mies sanoi, että on tämä musta tuntuu ja vaimosta tuntuu, ja ne on kaksi eri asiaa. Että hän on lähtenyt ryhmään, kun vaimosta tuntui siltä, että nyt olisi niin kuin aika. Läheiset on ja niin kuin me siinä sosiaalityön aineistossakin, niin kaikki erilaiset suhteet on kyllä todella niin kuin merkityksellisiä tässä rahapeliongelmassa, että se kietoutuu moniin suhteisiin, kaverisuhteisiin, työsuhteisiin, ja voi alkaa ikään kuin ryvettämään kaikkia niitä ihmissuhteita pala kerrallaan. Syyllisyys on yksi ulottuvuus, tunteeko syyllisyyttä perheen rahojen tai omien rahojen tai siitä pelaamisesta. Tuo pisteytys ei ongelmapelaamista, vähäinen ongelma eikä juuri tunnistettuja kielteisiä vaikutuksia, kohtalainen peliongelma, joka aiheuttaa kielteisiä seurauksia. Ja sitten yli 8 pistettä tuo ongelmapelaaminen, kielteisiä vaikutuksia, mahdollinen hallinnan menetys. Se lyhyt ohjaus asettuu tuohon 1 ja 7 pisteen väliin. Se kohta, missä voi ajatella, että
tässä me tehdään nyt mini-interventio. Ehkä on jo haittoja. Ihan samalla tavalla tietysti tuossa on riskipelaaja, mutta tai pelaa paljon, ei vielä tunnistettuja haittoja, voidaan tehdä lyhyt ohjaus, miettiä, että kannattaisiko sitä pelaamista muuttaa johonkin suuntaan. Tai ainakin, jos esimerkiksi pelaa ammatikseen, niin ainakin, että on hyvä sitten välillä aina pohtia, että pysyykö tämä niin kuin sellaisessa hallinnassa vai minkälaista pelaamista tämä on. Ja sitten tuossa ongelmapelaamisen puolella, niin yli 8 pisteessä, niin sitten voi miettiä sitä, että haetaanko tähän, onko valmis hakemaan jonkinlaista apua tai tukea hoitopalveluista. Mutta että se tavallaan se lyhyt ohjaus asettuu tuohon niin kuin väliin. No, mitä se lyhyt ohjaus sitten voisi käytännössä olla? Meillä olisi hirveän kätevää, jos teillä olisi nyt käsissä tämä oma apuopas, mutta ne tulevat sitten ihan uunituoreena. Tämä kertoo vaan siitä, että kuinka tuoretta tämä kaikki vielä meillä on, että me on nyt vasta tätä niin kuin mallinnettu. Tässä oma apuoppaassa on soksi vielä sellainen yksi oma arvio pelaamisesta, voi sen pohjalta arvioida. Tämä oma apu toimii niin, että sen voi antaa asiakkaalle kotona tehtäväksi. Sitä voidaan tehdä yhdessä, siitä voi antaa paloja, tai että siinä on erilaisia vaihtoehtoja. Mutta ehkä minimissään se, että tässä on tämmöinen työkirja, jonka avulla voit peilata ja miettiä ja suunnata sitä muutosta. Päätöksen tekeminen. Siellä tarkastellaan haittoja, hyötyjä, puntaroidaan sitä, että kannattaisiko tässä tehdä jonkinlainen muutos, omia uskomuksia. Sitten katsotaan sitä tavoitetta, asetetaan jonkinlainen tavoite. Ja mä ajattelen, että hirveän paljon onnistumisessa on kysymys siitä, että se tavoite on osattu asettaa liittävän niin kuin konkreettisesti ja riittävän ehkä pieni. Niin kuin tuolla puhuttiin, että joskus se voi olla työntekijän tehtävä auttaa näkemään, että okei, me ei saavutettu tätä tavoitetta, mutta täältä matkalta joku pieni tavoite, että se onnistuminen tai se pystyminen siinä syntyy. Sanoin tuosta sisäistetystä stigmasta, mikä sitten useimmiten on negatiivinen, tuottaa myös negatiivista kuvaa itsestä toimijana ja niin kuin muutoksen tekijänä ja sillä tavalla haastaa niin kuin siinä vuorovaikutuksessa siihen. Et siksi se myös on erityisen tärkeää se kannustava positiivinen palaute, että alkaa syntyä käsitys, että mähän on ihan niin kuin muutkin. Enkä mikään kummallinen hylkiö, luuseri, surkimus. Et se vähän mua viilti siinä sosiaalityön tutkimuksessa se, että siellä on ihmisiä, jotka on todella, todella vihaisia itsellensä siitä pelaamisesta. Et jopa toipumisen merkkinä voi nähdä sen, että se viha alkaakin vaikka kohdistua peliyhtiöihin, että alkaa näkee, että nuo järjestää noita niin kuin mun joka maitokauppaan, että mä törmään niihin. Että se siirtyisi pois sieltä itsestä, että ajattelisi, että mä oon epäonnistunut ja huono, kun mulle voi käydä näin. Toinen, kaikki sellaiset, jossa voidaan niin kuin nähdä, että tämä voi olla tulla kelle tahansa meistä. Että Pelurin 10-vuotiskampanjassa oli Longin Ville, tämä sulkapallon pelaaja SM-tason, joka tuli sitten omilla kasvoillansa. Varmaan löytyy vieläkin se video. Niin musta se oli erityisen hyvä esimerkki siitä, että kun kaikki, mitkä leimaa ja luo stigmaa, niin ne ryvettää ihmisen käsityksen itsestä. Ja aina jos voi ajatella, että tuokin on ihan hyvä tyyppi ja silläkin voi olla tämä, että ei munkaan ehkä tarvitse olla ihan niin kuin kauhea hirviö, että mä olen nyt ajautunut tällaista, tai luuseri, tai mitä sanoja siellä oli käytetty itsestä. Ja sitten miten tukea sitä päätöksessä pysymistä. No, tuo itse apuopas niin sisältää niin kun, toki sen, että kerrotaan vähän, että mitä siinä oppaassa on ja mikä se on. Se on nimenomaan sen tarkastelemiseen, että pitäisikö sitä omaa pelikäyttäytymistä muuttaa. Esimerkiksi voi sanoa, että sulle tuli tässä PGSI:ssä nyt 7 pistettä ja mitä sä siitä ajattelet ja tällaisiin sä oot vastannut tällä tavalla ja tällä tavalla, että tästä voisi olla hyötyä tästä oppaasta sen tilanteen tarkastelemiseen ja ehkä jonkun muutoksen tekemiseen. No, ongelma-arviointi tässä voi koko ajan peilata siihen PBGS ja PGSI:hin. Sieltä tuli tällaisia päätösmuutoksesta, minkälaisia hyötyjä ja haittoja. Mutta tässäkin on tärkeää tavallaan se, että työntekijä luo uskoa siihen muutokseen ja mahdollisuuteen, mutta pidättelee omia ratkaisujansa, ettei lähde antamaan, että kyllä katon nyt
sulla menee kaikki pieleen, että, vaan antaa aikaa ja tilaa sen löytämiselle, että mikä se voisi olla se ratkaisu. No sitten nämä uskomukset. Rahapelaamiseen liittyy paljon tämmöisiä virheellisiä uskomuksia. Toki, jos oikein mietitte omia sellaisia, että olette yrittänyt vaikka, mulle on tyypillistä, että mä asetan jonkun herkku tällaisen lakon, että en syö karkkia. Ja sitten kun mä menen Prismaan perjantai-iltana, niin sitten ne alkaa tulla ne, että kerrahan täällä vaan eletään. Ja että mä oon ollut nyt niin reipas, että kyllä mä ansaitsen. Ja niin edelleen. Siis sellaisia niin kuin ajatuksia, jotka tulee sisäisesti, jotka alkaa kuljettaa mua sitä kohti, että ostanpahan muuten niin kuin. Kyllä mä oon saanut tämän suklaan ja niin kuin, sit se ei kestä kauaa, kun mulla on jo syyllinen olo, että no nyt mä taas rikoin itselleni antamani tämän lupauksen. Mutta rahapelaamiseen liittyy myös tällaisia. Siis että mulla on tietyt onnennumerot, jolla mä aina voitan, tietyiltä koneilta mä voitan, mä pelaan sillä tavalla, että mä voitan. Me tehtiin ostokokeita 18-vuotiaiden nuorten kanssa sellaisia, siis että nuoren näköiset yrittää pelata rahapelejä, katsotaan puuttuuko kaupassa myyjät, niin mua pikkusen rupesi kellot soimaan, kun siinä oli yksi nuori mies, joka sanoi mulle, että joo, en mä tänään viitti pelata voitosta näiltä niin kuin automaateilta. Mikä oli siis täysin tällainen virheellinen uskomus, että ikään kuin itse voisimme vaikuttaa, että mulla on joku pelityyli, että tänään mä nyt vaan päätän hävitä, mikä tietysti kuulostaa kummalliselta, mutta että jäin miettimään, että ehkä siinä olisi pitänyt ottaa puheeksi, että mitäs ajattelet niin kuin yleensä näiden pelikoneiden todennäköisyyksistä ja mahdollisuuksista? Ja on kuumia koneita, kylmiä koneita, on paikkoja, mistä saadaan, on uskomuksia. Kyllähän meillä itse kullakin on esimerkiksi lottoon liittyviä, tietty numerosarja pitää laittaa, ikään kuin se mitään lisäisi todennäköisyyttä lotossa voittaa. Sitten on tämä lähes voittaminen. En tiedä, kuinka moni teistä on kokenut SR-raavutuksen kanssa, että melkein voitin, vaikka siis itse asiassa en voittanut, mutta kun jäi vaan niin kuin yhdestä kiinni. Sama kuin siinä samoissa ostokokeissa yksi tyttö, niin se meni pelaamaan 2 eurolla ja sitten se tuli sieltä ihan riemukkaana käsi täynnä kolikoita, että mä voitin. Ja sitten hän oli vähän aikaa ja sitten oli närkästynyt, että ei kun mä siis hävisin 60 senttiä, mutta kun hän oli saanut 20 senttisiä sillä iloisella kilinällä, niin se mielikuva siitä, että nyt tässä syntyi jonkinlainen voitto ja niin edelleen. Näihin liittyy näihin peleihin paljon sellaisia vääriä uskomuksia, joiden tarkasteleminen on hirveän hyödyllistä ja voi olla avain siinä muutoksessa. Riskitilanteiden tunnistaminen, jos kognitiivista käyttäytymisterapiasta niin kuin alkoholin puolelta tiedätte, niin on yksi sellainen, jos pohditaan, että mitkä ne on ne riskit, niin kuin retkahtaa tai riskit alkaa pelaamaan. Jollekin on ihan selkeästi alkoholi. Et tunnistaa sen, että kun mä juon, niin mä meen kasinolle tai mä lähden pelaamaan. Ja silloin täytyy miettiä tietysti, että no mitä sille riskitilanteelle voi tehdä. Se, että altistuu niille pelikoneille. Varmaan olette nähnyt nyt tätä keskustelua tässä, että yksi ehdotus, että siirrettäisiin niin kuin Euroopassa on, niin pelikoneet pois maitokaupasta. Moni, joka on päättänyt rajoittaa pelaamistaan, niin se riski on se lähikauppaan meneminen, jossa on aina pelannut. Sitten siihen voi liittyä joku, olen kiukustunut miehelleni ja olen väsynyt ja sitten meen hakemaan sen maidon ja sitten se lähteekin se pelaaminen käsistä. Mutta ne on jokaisella kuitenkin aika, voi olla ainutlaatuisia ne, että mitkä on ne riskitekijät. Ja tunnistaa ne ja pyrkii löytämään niihin ratkaisuja ja niitä selviytymiskeinoja, että millä tavalla. Tavallinen sellainen, millä tavalla moni pyrkii selviytymään aluksi, niin on se rahan ikään kuin saatavuuden rajoittaminen. Et vakavissa peliriippuvuuksissakin niin monesti annetaan sitten tilit ja kortit ja puolisolle. Et moni on sanonut, että ei se tietysti hääviltä tunnu, että vaimo niin kuin antaa viikkorahan käteen. Mutta jos se on se, millä niin kuin saa sen hallintaan, niin sit se on oikein järkevä ja hyvä keino. Mä oon kouluttanut paljon kokemusasiantuntijan kanssa ja hän aina puhuu sitä, että hänellä sisko otti ensin tilit ja kortit käyttöön ja sen jälkeen antoi kortin takaisin, mutta valvoi sitä tiliä. Tavallaan, että oli sellainen ulkoistettuna se kontrolli ja hänen toipumisessaan sillä oli sitten niin kuin iso tuki. Ja toimintasuunnitelma, että no mitä mä sitten teen? Että kun mä oon päättänyt nyt vähentää pelaamista tai itse asiassa vaikka lopettaa, niin miten mä sitä, kun se tulee se hetki,
mikä tulee mulle siellä Prismassa sen suklaa äärellä, missä niin kuin se käy liian suureksi se vastustus, niin miten mä sitten toimin. Jollekin se on voinut olla vaikka lasten kuva lompakossa, että on niin kuin sitä tuijottaen ikään kuin selvinnyt siitä tai joku, että joku sanoi, että kun hän pelasi näitä tiettyyn aikaan päivästä tuli näitä tulos jotakin, nyt en enää muista, mutta joku semmoinen, mikä liittyy aina tiettyyn hetkeen päivässä, niin hän alkoi menee uimahalliin, kun hän ei keksinyt mitään muuta paikkaa, missä hän ei olisi niin kuin niiden äärellä, niin hän meni uimahalliin, ajotti itsensä saunaan aina niin kuin siihen kohti, kun se olisi se pelihetki ollut. Ja se oli ihan musta niin kuin erittäin nerokas tapa löytää joku keino. Mutta nämä on sillä lailla voimaannuttavia tapoja, koska näissähän on niin kuin oppimisesta kyse tai sellaista, mitä voidaan yhdessäkin miettiä ja ideoida työntekijää, että no hei, että missäs kohti tämä lähtee menee pieleen. No päiväkirja on mun mielestä hyvä toisaalta myös siinä ongelman tunnistamisessa. Mulle ehkä yksi nerokkaimpia päiväkirjoja on ollut, tämä tulee nyt alkoholin puolelta, mutta yksi nuori sanoi, että kun mun työkaveri oli kehottanut häntä pitämään päiväkirjaa siitä juomisesta, niin hän alkoi soitteleen viikon perjantai-iltana sinne työkaverin vastaajaan, että sä käskit pitää, niin mä tähän nyt raportoin, ja sitten hän illan mittaan niitä määriä laittoi, että siinä saattoi sitten heti tuoreeltaan maanantaina kuulla, että miten se oli niin kuin mennyt, ehkä ihan tällaista päiväkirjaa, mutta että päiväkirja on mun mielestä toimiva, sillä pystyy siis myös onnistumista havaitsemaan ja sitten pystyy havaitsemaan sitä, että paljonko menee rahaa ja jos sitä vaan jaksaa pitää, edes jollakin tasolla tai jollakin ajalla. Ja sitten tuo elämänmuutos niin kuin laajemminkin, tuolla tuli se, että no mitä sitten tilalle, mitä sen pelaamisen tilalle. Ja usein terapeutit kuvaa sitten, kun ollaan niin kuin vakavissakin ongelmissa, että siihen toipumiseen joten kuuluu, että löytyy esimerkiksi joku vanha harrastus, että on alettu pelaa taas sählyä tai ruvettu tekemään jotakin muuta, eikä vaan yritetty siis lopettaa sitä pelaamista, vaan samanaikaisesti on sitten ehditty elämään muita keinoja. Tuossa onkin muuten tässä esityksessä tuo otsikko. No mä sanon muutaman sanan tuosta vielä tähän siitä, että no että mitkä ne on ne siellä perustason palveluissa, tämä nyt on hassu käsite tämä perustaso, mutta varmaan tulevaisuudessa viittaa sote-keskuksiin ja palveluntuottajiin, jotka tuottaa muita palveluja kuin päihde- ja mielenterveyshoitoa varsinaisesti, niin tuo tunnistaminen ja puheeksiotto tietysti ne keskeiset. Silloin kun puhutaan vaikka PGSI:ssä jo niistä korkeista pisteistä, niin sitten tuo itsemurhariskin arviointi, ja se on tietysti, jos ihminen tulee sellaisessa hädässä, niin tietysti se ensimmäinen, että kun rahapelaamiseen voi liittyä sellainen nopea identiteetin romahdus esimerkiksi arvostetusta työntekijästä rikolliseksi. Ehkä olet lehdestä lukeneet, että on, meillä ainakin Jyväskylässä tästä nyt vuosia niin uutisoitiin, että hyvin arvostettu pankkivirkailija niin sitten kavalsi rahaa. Joka tarkoittaa siis sitä, että tänään sä olet yhteisösi arvostama ja huomenna sä oot rikollinen. Niin siinä on sellainen riskikohta, jossa se identiteetti kokee niin kovan kolauksen, että tuo itsemurhariski on tosi suuri, ja silloin monesti tarvitaankin ensisijaisesti psykiatrian niin kuin palveluja, eikä varsinaisesti sitten vielä edes sen ongelman pohtimista. Ja niin kuin moni kuvaa sitä kavaltamista tai rahan niin kuin lainaamisena, että ikään kuin siinäkin on tällainen niin kuin sisäinen tarina itselle, että mä lainaan tästä, niin sitten kun mä voitan suuren voiton, niin sitten mä maksan takaisin, ja sitten liittyy ne fantasiat, että kun mä voitan suuren voiton. Kukapa meistä ei hankalana aamuna saattaisi ajatella, kun tulisi lottovoitto ja sitten voisi olla vähän aikaa pois, niin tähän se kytkeytyy sitten yhtenä tällaisena vääränä ajatuksena siitä, että mikä tukee sitä pelaamista. Mutta voi riittää. Sosiaalityöntekijät joskus kipuilee sitä, että ne ei saa asiakkaita siirtymään palveluihin, hoitopalveluihin. Että asiakas sanoo, että mä en lähde. Tämä kytkös tähän päihdepalveluun niin tekee sen, että koetaan, että mulla ei ole päihdeongelmaa, niin en mä niin, tai pieni paikkakunta tai leimaavaa jollakin tavalla. Ja itse mä ajattelen, että mahdollisuutena tuossa sote
uudistuksessa, että jos me saadaan tätä hoitovalikkoa hiukan laajennettua, että me pystyttäisiin vaikka tarjoamaan maksusitoumus yksityiselle kognitiiviselle käyttäytymisterapeutille niille, jotka oli tuossa Tapion kuvassa, ei siellä äärimmäisessä hädässä, että monen ongelma on yhteen kietoutumisena, niin se saattaisi madaltaa kynnystä. Että voisi mennä, valita terapeutin ja mennä ikään kuin johonkin kerrostaloon vaan ja hoitaa sitä ongelmaa. Tämä tukiapu riittää ja tänne lyhyt ohjaus riittää, jos haitat ei ole äärimmäisiä. Sitten tietysti, jos on lapsia mukana, perheellisiä, niin täytyy miettiä, että miten. Ja haitat ei ole vakavia. Niin kuin Tapio sanoi, että se väkivalta on yksi tässä semmoinen kysymys. No, koska sitten hoitoa? PGS:ssä, jos on kovin kovat pisteet, niin silloin voi olla järkevää sanoa suoraan, että hei, haetaan tähän konsultaatio tai mietitään, mikä olisi se vertaistukiryhmiä alkaa olla Suomessa ympäri jo aika lailla kattavasti maakuntakeskuksissa, sitten pienemmät kunnat on, mutta että mä luulen, että niihin ryhmiin kyllä pääsee, jos se muuten vaan onnistuu, niin on tultu niin kuin eri paikkakunniltakin. Se voi olla jollekin, ei suinkaan kaikille. Sitten on ihan se hoito A-klinikoilla, yksi vaihtoehto. Sitten on nämä itse apu ja netti Pelurin kautta. Ja Peluri on mun mielestä erittäin hyvä sivusto. Mä jaoin, siinä oli semmoinen kortti, niin siinä on se Pelurin osoite, niin käykää katsomassa silloin, kun on niin kuin ongelmia. Niin. Ja sitten kun tuohon liittyy itsetuhoisia ajatuksia, niin silloin tietysti niin on hyvä hankkia siihen hoitoa. No, tässä on noista hoitosuosituksista. Meillä ei Suomessa ole Käypä hoitosuositusta vielä rahapeliriippuvuuden hoitoon, mutta ei myöskään tähän puheeksi ottamiseen tunnistamiseen, niin kuin mini-interventio esimerkiksi on Käypä hoitosuositus alkoholin puolella. Johtuu siitä, että Käypä hoitosuosituksiin vaaditaan aika kova se tutkimusnäyttö, se aika kova se tausta. Mutta sellaisia, mitkä on ollut toimivia hoitomuotoja, niin tuo motivoiva haastattelu, se yhtenä, ja sitten tuo kognitiivis-behavioraalinen yksilöterapia ja ryhmäterapia. Ja tuossa me on koulutettu THL:ssä, Sari on ollut tässä kouluttanut kouluttajia, niin tämmöiseen rahapeliriippuvuushallintaan. Tämä on tämmöinen 10 kerran hoito-ohjelma, perustuu tähän kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan. Eikä siihen koulutukseen ei ole siis vaadittu muuta kuin, että on kohtaa rahapeliongelmia omassa työssään ja sitten on perustiedot tuosta kognitiivisesta käyttäytymisterapiasta. Näitä me pyritään järjestämään kerran vuodessa jossakin ja sitten alueet järjestää, siellä on kouluttajia. Et jos kiinnostaa, näitä manuaaleja saa tilata THL:n kaupasta, niissä on ihan hyviä harjoitteita, jos on sellaisessa tehtävässä. Sitten sanon vielä täysin ulkopuolella oman asiantuntijuuteni, mutta Sari on tässä mukana niin kuin näistä lääkehoitotutkimuksissa. Ja en edes oikein osaa. Naltrexone ja Nalfefein näyttävät vähentävän rahapelihimoa. Meillä on tälläkin hetkellä menossa tällainen nenäsumutetta tullaan siinä käyttämään tämmöisenä lääkehoitokomponenttina. Mutta on yleensä väliaikainen tuki ja sitten muiden hoitomuotojen ohessa. Kiitos.